Teemun analyyttisyys nuotittaisi esimerkiksi oli aivan niin kuin omaa luokkaansa. Noin 50 kilometriä siinä ajettiin ja sitten kun nousin autosta ylös, niin huomasin, että minun polvet tutisevat. Teemun jo nuorena sanonut sen, että hänen tavoite on saada autourheilusta ammatti. Se reilumpi kaveri ei voi olla kuin Teemu. Ensi kauden merkitys on varsin iso, koska siinä Teemun on lopullisesti lyötävä itsensä läpi. No niin, nyt eletään viimeistä päivää perjantaina ennen reissuun lähtöä. Ja reissuhan on tosiaan Australiaan ja aikarytmi tulee muuttumaan aika paljon, että siellä ollaan 8 tuntia eellä. Ja se on erikoisuus Australiassa, että kaikki muut perusvalmistelut on tehty niin kuin aikaisemminkin muihin ralleihin, että perusvideot katsotaan ja koitetaan treenailla ja sitten Australiaa varten niin muutetaan rytmi 8 tuntia aikaisemmaksi ja Suomessa ollaan koettu muuttaa omia rytmejä mahdollisimman paljon eteenpäin, että kello vaan aikaisin soimaan ja koettu mennä nukkumaan 8 ja 7 ja lopulta 6 aikaa, että päästään hyvin rytmiin ja vähentää sitä väsymystä sitten pelipaikalla, että ollaan mahdollisimman virkeänä kisa-aikana. Et toki muutama tunti joutuu siellä muuttamaan vielä, mutta huomattavasti helpompi se on lähteä sinne muuttamaan muutamaa tuntia, kun se ettei joutuisi 8 tuntia muuttaa kokonaan. Ja juurasleipä. Raavasmies syödä juurasleipä. On muuten hyvä. Paahdettuna ja pari juustoa päälle ja kimppu. Valmistelut muuten kilpailuun on mennyt ihan videoiden parissa kattunut, että nuotit on mallilla. Tällä kertaa oli todella vähän vanhoja nuotteja, että me ollaan vaan 2016 käyty nuotittamassa kilpailua, ei juurikaan ollut vanhoja muistiinpanoja pätkistä, mutta täytyy tehdä hyvä nuotitus siellä ja keskittyy nuottiin, että pystyy vetämään muiden tasolla heti ensimmäisestä pätkästä lähtien. Ja muuten treenailut, niin sitä samaa mitä ennenkin, että painon nostoa ja maastopyöräilyä ja sitten ihan jos kissoja sataa taivaalta, niin on sitten tämmöinen kuntopyörä, mitä voi siinä poljeskella, mutta kyllä vähän pitkään voi koittaa pyrkiä ulkosalla ja pikkusade ei maastopyöräilyssä haittaa, kun siinä on kuitenkin vauhtia sen verran vähemmän kuin maantiepyöräilyssä, niin ei tule ihan niin nopeasti kylmä ja tarpeeksi kova kuin polkee, niin tarkemmin. Ja Australian rallihan on kalenterin viimeinen ralli, ja jossa päästään ratkomaankin sitten tietysti omia hyviä osakilpailutuloksia ja pelissä on myös mukana tiimikaveri Sebastian Osierin 6. maailmanmestaruus ja tietysti tallimestaruuskin on katkolla vielä, että siihenkin mestaruuteen on mahdollisuudet ja haluan itse kyllä antaa kaikkensa siihen, että talli saisi mestaruuden olla osana sitä, että se on varmasti parasta, mitä tässä kohtaa voimme nyt edesauttaa, että talli tai Seppi saisi mestaruuden ja itselle hyvä tulos. Rallikuskin elämä on aika paljon reissaamista, että pääosin kaikki työ tehdään ulkomailla käytännössä tai jossakin. Jos se Suomessa tehdään, niin se on Jyväskylässä, että sinnekin tarvitsee pakata. Aika rutiiniksi on suoriutunut kaikki arkihommat rallin puolesta. Että tärkeimmillä juttu on nyt perustreenaaminen sieltä alkaa ja sitten pakkaaminen oikeastaan on siinä, että päivä 2 aikaisemmin katsotaan vähän vaatteita, mitä tulee mukaan, mikä on keli, pestään ne. Ja itsellä viimeisenä iltana tai aika usein ennen kisa-aamua, niin tulee pakattua sitten ja aika rutiininomaisesti menee. Että kyllä puolen tuntia komeasti pakkailee, että pois lukien sitten vaatteiden pesut. Että sitten on valmiina tietää hyllyt kaikki, että tosta ja tosta vaatteet ja laukkuu ja menoksi. Kyllä se niinku täytyy olla rutiini ja helpottu sekin puoli, että niin paljon tulee sitäkin tehtyä. Että elämä olisi muuten hankalaa, jos aina olisi hankalaa se pakkaaminen. Ja
normaali Euroopan kisoihin, kun lennetään, niin aika usein mennään maanantaina ns. Toiseksi viimeisillä lennoilla, että jos lennolla tapahtuu jotakin, niin on mahdollisuus vielä saada laukuttaa. Jos lento perutaan, niin on vielä yksi lentomahdollisuus päästä pelipaikalle riittävän ajoissa, ettei kisa häirinnyisi millään tapaa. Ja sitten jos on vähän hankalempi päästä jotain Saaria, Sardiinia, Korsika, missä on huonommat lentoyhtiöt, niin voi olla, että joutuu mennä sunnuntaina jo sinne. Siinä mielessä aika rutiininomaisia reitit on ja lennot on ja reissaaminen. Ja sitten kisahan alkaa periaatteessa tiistaina. Siellä alkaa nuotitus tiistai, keskiviikko, torstaina tai shakedown ja yleensä ensimmäinen pätkä illasta. Ja perjantai, lauantai, sunnuntai kisoja ja aika usein maanantaina on paluu. Usein ne menee sunnuntai-maanantai, että vähän reilu viikon reissuja. Ja Australia nyt kun on lento, niin lähdetään perjantaina ja saavutaan pelipaikalle sunnuntai aamusta ja koitetaan päästä vähän hyvään rytmiin, että tehdään pieniä aktiviteetteja ja herätellään kehoa siellä, kun päästään perille. Ja koitetaan keho pitää hereillä ja päästä rytmiin. Ja muutenhan reissu on hyvin samantyyppinen, että tietysti matka-aika on vähän pitempi, niin äkkiä reissu pitenee 3-4 päivällä. Hetki taitteen siihen, että pääsee aika rytmiin ja matkustusaika äkkiä 30 tuntia tai reilukin jopa lentoineen ja vaihtoineen. Mä laskin, että olisiko 80 lentoa ollut? Kuulostaako se fiksulta? Reissipäivihän tulee ihan reissusti rallikuskina. Että pari vuotta sitten mä laskin, niin oli sitä 80 ja sen jälkeen en ole laskenut, mutta oletan, että hyvin samoissa päivissä pyöritään. Että kaikki testit ja kisat ja kaikki PR-päivät kun on, niin se menee sinne vähän alta 200. Ja lentoja sitten pari vuotta sitten oli 80 ja sen jälkeen ajattelin, että teitä laskea, että niitä on ihan riittävästi. Että tarvitsi kaverille kehuskella niillä. Kyllä se välillä reissaamisen kyllä huomaa, että tulee reissattu ihan riittämiin. No, kaikkihan tietää, että Teemu silloin vuonna 2014 niin oli tänne tulevaisuuden tähtikilpailussa Jyväskylän suurajossa tai Jyväskylän MM-rallissa. Ja sitä kautta hän oli sitten päässyt Toyota Motorsport Germanin listoille ajamaan siellä mahdollisuudesta päästä heidän tulevaisuuden rallikuljettajaksi, koska silloin oli suunnitteilla, että TMG eli Toyota Motorsport Germany rupesi ajattamaan Toyotan tulevaa PRC-autoa. Ja Teemu oli sitten tämän kyseisen testin voittanut ja päässyt sitten niin kuin heidän listollaan ykköseksi ja häntä otin värväämässä sinne TMG:lle ja mua sitten eri kautta pyydettiin, niin kuin jos mä voisin tulla vähän auttamaan Teemua siinä projektissa ja sitä kautta sitten hoidin Teemun sinne TMG:hen sisään ja autoin häntä sopimuksen teossa ja sitten se tietyllä tavalla luonnollisesti jatkuu se meidän yhteistyö siitä, että rupesin auttamaan Teemua vähän isommalla kädellä ja panee vähän niin kuin kättä kukkaroon myös samalla. No, Teemuhan on ihmisenä ja kuljettajana erittäin rauhallinen, luonteeltaan päättäväinen ja kova yrittämään, tekee töitä pyyteettömästi. Hän on kehittynyt tässä meidän yhteistyön aikana valtavasti kuljettajana ensin. No, Timon kanssa yhteistyö lähti liikkeelle sillä tapaa, että olin Timoa itse asiassa lähettynyt sähköpostilla ja kertonut oman tilanteeni ja meillä oli mahdollisuus TMG eli Saksan Toyota Motorsporttipuolen kanssa lähestyä ja siellä oli hakua kuljettaja junioriohjelmaa ja siihen vähän kysyin Timolta apua, että pystyykö auttamaan ja Timohan sitten innostui siitä ja lähti auttamaan ja siitä yhteinen polku on lähtenyt etenemään. Ympyrä alkoi vähän sulkeutua siitä, että TMG lähti mun kanssa junioriohjelmaan ja Timo halusi lähteä manageriksi sitten. Ja,
ja siinä oli valmis paketti sitten lähteä rakentamaan ralliuraa. Teemu vanhemmat on ollut meillä töissä 25 vuotta jo ja sitä kauttahan sitten tuli tämä harrastus ja Teemun karttingajoista. Teemuhan tuolla kuvistakin näkyy 9-vuotiaana tuolla, kun pääsi ensimmäiset aluemestaruuskisat ajamaan ja voittamaan. Ja sittenhän noita kuvia on tullut tuolta monta kappaletta joka vuosi, että kun ollaan oltu mukana. Ja oltiin highlightteja, tietysti Teemun mestaruudet ja sitten tietenkin toi Red Bulli-sopimuskin tuolla karting-ajoista tulee heti mieleen, että ne oli semmosia kohokohtia, mistä Mikan kanssa tuolla lattialla joka päivä juteltiin ja ihmeteltiin, että miten Teemu pärjää ja hyvin menee ja mitkä oli sijoitukset. Ja sitten aina ihmeteltiin, että miten se Teemu ajaa niin lujaa aina joka autolla ja aina pärjää. Mutta kyllähän se näki heti alkuajoistakin, että Teemulla oli kyllä oli nopeus kohdillaan ja sitten se kylmäpäisyys, että oli kisa mikä tahansa ja painetila, niin aina pystyi loistaviin suorituksiin. Ja 2011, miten se silloin oli saavutuksia? Silloinhan se ajoi kyllä vaan pelkästään ulkomailla mun mielestä. Vai ajoiko se kotimaassakin? Ai niin, ajohan se sen KF1-kisa ainakin, joo. No, tässä kun muistelee tätä kausia, niin onhan tässä just komeita saavutuksia, SM-voittoja ja palkintosijoja. Ja tossakin 2010 oli just SM1 ja junioreiden MM4 ja EM3 ja tosiaan toi runkokin on siellä autotallissa, toi EM3 runko, minkä Mika antoi sen silloin, kun jäi. Ja sitten just toi Red Bull-kausi tuolla 2011 jäi vähän lyhyeksi, mutta sittenhän sitten Teemu rupesikin tuota rallikrossia harrastaa ja taas mentiin kovaa vauhtia ja voittoja tuli sieltäkin EM-tasolta. Ja sittenhän se alkoi toi rallipuoli tuleen tuolta, että oli F-kuppia ja oltiin sielläkin mukana ja sitten SM-sarjaa ja tuossa justiinsa Mikan kanssa ostettiin autokin puoliksi, millä Teemu ajoi ja sillä sitten Teemu pärjäsi ja sittenhän se tulikin se VRC3 palkinto Jyväskylään. Jousiteos on metalliteollisuuden alihankintayritys. Valmistamme mittatilausjousia teollisuuteen langan vahvuudesta 0,1-28 mm. Pienistä sähkölukkojen painejousista aina isoihin Auran jousiin ja muun muassa ralliauton jousiinkin tehty jousia. Tässä sitä on sitä jousiskaalaa. Pienimmät jousit tuolla hädin tuskin näkee ja tässä isoimmat 26 millin langasta tehty prosessiteollisuuteen venttiilijousi. Siis mä oon Teemun mukaan tullut yhteistyökumppaniksi 2015. Se on Teemun isän kaveri kysyi multa sitten tämmöistä, kun Teemu on jo Fiestalla SM, että olisiko mahdollisuus saada pientä avustusta. Ja sitten mä kävin Teemua tapaamassa niiden kotona ja siitä se on lähtenyt sitten tähän päivään, että nyt ollaan jo vähän oltu isommilla mainoksilla sitten tänä vuonna, että oli mahdollisuus saada Ruotsin ja Suomen autoon mainokset VRC ja sitten vähän bonuksena Meksikoon, niin vähän eksoottisempaa, niin se on oikein ollut mukava homma tässä. Joka viikko melkein joku on sanonut, että on nähnyt mainokset autossa ja haalareissa ja muissa, ja on oikeastaan kaikilla niin kuin positiivinen se, että yleensä lähdetään mukaan tukemaan nuorta suomalaista tuonne maailmalle, että mä itsekin toivoisin, että niitä olisi enemmänkin näitä yhteistyökumppaneita
Teemulle ja muille. Teemullahan nyt tietysti lahjakkuuksiakin, mutta kyllä se vaatii sitä taloudellistakin tukea siihen alkuun ainakin. No niin, tässä ollaan pian puolitoista päivää vietetty Australiassa aikaa ja valmistauduttu nuotitukseen ja huomenna aamuna nuotitus alkaa. Vähäosin reitti on mulle uutta, että 2015 vuonna ollaan tehty nuotti kerran täällä ja sieltä on 16 kilsaa käytettävissä nuottia, mutta 3 vuodessa nuotti on mennyt vähän eteenpäin, niin oletan, että tulee vähän muutoksia sinne, että hirveästi ei ole mitä pystyy hyödyntämään, mutta käytetään se mitä on käytettävissä ja tehdään loppu uutta, että ollaan sitten ensi vuonna valmiita ainakin taistelemaan hyvistä sijoista. Mä edelleen muistan sen keskustelun, oltiin tuossa meidän Vantaan toimistolla. Käytiin sitä keskustelua ja se taisi olla Viitasen Marko, nykyinen Nepin toimitusjohtaja, silloinenkin, olikohan Neppi vai oliko silloin Filmworks. Marko siinä lähtiessään lähti vähän kesken kokouksesta ja sitten huikkasi mennessään, että no mites olisi tällainen, jos otettaisiin tämä entisajan suurajostipendiaatti taas, käytäntö taas, että ruvettaisiin tukemaan jotakin nuorta lupaavaa kuljettajaa ja katsottaisiin sitten, annettaisiin sille mahdollisuus ajaa Jyväskylään, että olisiko tästä mitään. Ja siitähän itse asiassa sitten ruvettiin sitä jalostamaan, siitä innostuttiin kovasti ja aikamoisella rytinällä, se oli aika myöhään syksyä, kun tämä meidän tapaaminen oli, ja sitten silloin mä sit halusin, että se laitetaan sit voimaan niin kuin heti vuoden alusta, eli et ehti tämä tulevaisuuden rallitähtihanke, eli ralli SM:stä, ja sitten katsottiin, että tietyn ikäiset, tietyllä kalustolla ajavat kaverit, niin ne sitten pystyy, niistä karsitaan sitten paras, joka osallistuu, jolle maksetaan osallistuminen Jyväskylään sit MM-ralliin, ja sitä kautta ruvetaan sitten niin kuin haarukoimaan, että ketä olisi näitä lupaavia, ja tällä lyhyellä alustuksella tämä saatiin aikaan sitten 2014 vuoden alusta. Ralli SM:stä ruvettiin sitten, siinä oli 4 osakilpailua sitten ennen Jyväskylää. Ja Teemu, siinä oli oikein hyviä kavereita kaiken kaikkiaan, mutta Teemu kyllä nousi sieltä ihan selkeästi esille suurena lahjakkuutena. Vuonna 2014 tutustuin Teemu Suniseen oikeastaan ensimmäisen kerran. Olin katsomassa Nesteen rallissa ja Teemu ajoi siellä AKK:n tähtikuljettajana. Ja siinä kohtaa, kun olin mutkassa, niin ei se ajo sitten aivan luonnistanut ja taisin sanoa jopa ääneenikin, että oi voi voi. No, onneksi pätkän jälkeen sain informaatiota, että Teemulla oli mennyt rengas ja siinä oli suuri syy siihen esitykseen. Ja onhan se luottamus Teemun ja Teemun ajamiseen sen jälkeen kyllä muuttunut. Esimerkiksi mitä Teemusta sanottiin, että Teemun analyyttisyys nuotittaisi esimerkiksi oli aivan niin kuin omaa luokkaansa. Että kaveri, jolla ei ollut vielä ihan hirveästi silloin rallitaustaa, niin miten analyyttinen ja hyvä se oli siinä nuotissa. Ja kaikessa lähestymisessä, että tässä hankkeessa siinä testataan fysiikkaa, että tavallaan nopeus pitää olla tietysti lähtökohtaisesti olemassa, että sinne valitaan niin kuin nopeammat kaverit, mutta sen jälkeen on sitten fysiikka, oli motivaatiokeskustelut ja kaikkea erilaista testausta, niin näissä kaikissa nousi niin kuin Teemusta erityisesti Teemun analyyttisyys, että se vauhti on ihan huikeata, mutta se, miten tosissaan Teemu ottaa ajamisen ja miten analyyttinen se on kaiken tekemisensä suhteen, miten kauhean vaativa se on itselleen kaikessa tekemisessä. Vuonna 2014 lopussa sain pyynnön, että menisin katsomaan Teemun ajamista ja oli joulukuu ja niin mentiin sitten tuonne Rovaniemen lähistölle Vantauskoskelle ja Toni Kaademeister toi sinne Skodan Super 2-tonnisen ja niin me lähdettiin siitä sitten Teemun kanssa ajamaan ja hyvinhän se sujui, erittäin hyvin ja siitä sitten 200 kilometriä noin istuin kyydissä ja oli pakko todeta kyllä, että Teemusta on tulossa kansainvälisen luokan kuljettaja. Vuonna 2015 lopussa sitten sain
pyynnön, että voisinko mennä katsomaan, miten Teemun ajaminen on kehittynyt. Ja niin mentiin Hyvinkäälle ja sovittiin sitten, että tehdään nuotit kuten kilpailussa ja tarkistetaan ne ja sitten näistä nuoteista lähdetään ajamaan. Ei siinä auttanut muu kuin laittaa kypärä päähän ja Teemu lähti roiskasemaan todella kovaa vauhtia. Tosi hän tietysti tiesi, että olin lähtenyt hieman katsomaan hänen ajamistaan ja todella tultiin lentäen ja noin 50 kilometriä siinä ajettiin ja sitten kun nousin autosta ylös, niin huomasin, että minun polvet tutisevat. Ja siitä oikeastaan syntyi tuo päätös, että sen jälkeen en ole ralliautoon istunut kypäräpäässä. Tuo tilaisuus tietysti antoi hieman osviittaa sille, että noin viikko sen jälkeen Walesin rallissa Teemu voittikin sitten WRC2 luokan. Vuoden 2017 Neste-ralli oli varmasti haastava Teemulle. Hän oli päässyt ajamaan kyllä Puolassa jo WRC-autoa, mutta Jyväskylän tiethän ovat todella vauhdikkaita ja erittäin vaikeita. Valmistautuminen kisaan jäi vähän puolittaiseksi, kun ei ollut testiautoa käytössä, ja niin Teemu pääsi ajamaan todella rajallisen määrän kilometrejä ja itse kilpa-autolla, joka tietysti haittasi tuota mahdollisuutta tutustua autoon ennen kilpailua. Näistä lähtökohdista ajatellen tuo Teemun suoritus Neste-rallissa ja taistelu podiumpaikasta oli kyllä todella huikea ja siellä hän lopullisesti näytti sen kykynsä ja ne vauhtivarat, mitkä hänellä on. On tosi rankkaa, että nämä ensimmäiset vuodet tässä rallissa, ylipäätänsä kerralli MM-sarjassa, kun koetat kiivetä sinne huipulle ja päästä tavallaan niin kuin kiinni siihen vauhtiin ja niihin suorituksiin, mitä ne kärkijätkät tekee ihan järjestelmällisesti joka pätkällä. Se tasaisuus ja ylipäätänsä se vauhdin pilkahtelu ja sen löytyminen, niin se vaatii hirveästi pohjatöitä. Ja Teemu on hienosti jaksanut tehdä sitä, että se ei ole missään nimessä helppoa. Ja varmasti niin kun puhutaan ehkä yksistä vaikeimmista vuosista niin kun, ja rankimmista vuosista kuljettajan uralla. Mutta asiat on mennyt eteenpäin ja vauhti on ollut nousujohteista ja kokemusta on karttunut, niin mä oikeastaan näe mitään syytä, miksei nyt sitten niin kun ensi vuosi tavallaan olisi taas niin kun askel ylöspäin. No joo, ralli tietysti kun alkoi silloin Teemulla B-junnuista, niin silloin BMW 325:llä laina-autolla. Onneksi löytyi kavereita, ketä halusi lähteä silloin auttaa Teemua ja meitä. Että mahdollisti sen, että Teemu pääsi ajamaan, mikä sen intohimo on aina ollut. Sitten Teemu menestyi hyvin sit B-junnuissa tuolla BMW:llä talvikaudella, niin pojat myi sitten sen laina-auton talvikauden päätteeksi. Sitten tuli tilanne, että milläs mä etaan sitten kausi loppuun. Ja no sitten onneksi tuli siihenkin kavereita sit auttaa, että Teemulle tarjottiin sitten autoa siihen, että saa ajaa sen loppukauden. Ja sitten tuli seuraava vuoden pohdinta, että mitä tehdään, että aina auto lähti alta. Että sitten onneksi työnantaja oli sen verran hengessä mukana, että halusi lähteä jeesaa sitten ja ehdotti, että ostetaan semmoinen auto puoleksi, semmoinen R2 Fiesta. Ja sillä Teemu sitten lähti SM-sarjaan ajamaan. Ja siitä se sitten lähti. Et se oli kova päätös lähteä niin kuin B-junnukauden jälkeen sitten suoraan yleiseen SM:ään. Ja tietysti taloudellisestikin kulut kasvoi aika paljon. Joo, silloin tietysti aktiivisesti itse oltiin mukana siinä kaikessa, voi sanoa, että huoltohommissa ja
semmoisissa. Ja sitten kun Teemu voitti sen tulevaisuuden tähtipalkinnon ja sitä kautta sitten niin kuin voitti Nesterollin ja pompsahti niin kuin ison yleisön tietoisuuteen, niin se avasi sitten niin kuin ovia ja tavallaan niin kuin uusia mahdollisuuksia. Ja sitä kautta sitten Timo kiinnostui Teemusta ja meidän rooli tietysti muuttui siinä kohtaa aika paljon, että me ei tarvinnut enää hommata sitä rahoitusta siihen ajamiseen ja sillä lailla, että tietysti kiinnostus meillä on tosi kova edelleen, että me seurataan kisoja. Tänä päivänä käydään katsoa 1 tai 2 rallia vuodessa, käydään katsoa paikan päällä ja netistä seurataan sit tosi aktiivisesti. Et aina kun on ralliviikonloppu, niin me ollaan naulittu tietokoneen ääreen. Että kyllä me tosi aktiivisesti katsotaan. Joo, Teemu on tietysti niin kuin ollut onnellisessa asemassa siinä mielessä, että sillä on ollut aina niin kuin tukijoita ja kavereita, ketkä on jeesannut sitten. Jos lajikin on vaihtunut, niin se on saanut todella niin kuin arvokasta neuvoa ja oppia sitten niin kuin muilta ihmisiltä. Teemun jo nuorena sanonut sen, että hänen tavoite on saada autourheilusta ammatti. Ja nythän se on saanut autourheilusta ammatti. Ja Teemulla on aika kova voittamisen tahto. Ihan hyvä fiilis on jäänyt kyllä nuotista, että silleen vaikuttaa tuon kohdalla, mutta toki kaikki pätkät on tosi vauhdikkaita, että sen nuotin tartteekin olla ihan älyttömän tarkkaa. Ajan ekan vedon, niin pystyy sanoa, että millä mallilla se nuotti on. So, power string is leaking a bit. Yes, a little bit. Yeah, normal. Since the last year afternoon. So, do we have power string oil? He's put oil in the boat. Yeah. No, Teemu on semmonen aika analyyttinen ja itsekriittinen ja semmoinen päättäväinen, minkä varmaan on vaikuttanut tähän, että menestyy. Eli Teemu on semmoinen aika itse pohdiskeleva ja mietteliäs, ja joka näkyy myös tuossa ajamisessa kanssa, että se kriittisesti ajattelee sitä omaa ajoa ja muuta, että nuorempanakin kun kyseli kisoissa, että mitä mietit, niin saattoi miettiä siinä, että voisiko ton asian tehdä jotenkin paremmin. Mutta ei sieltä niin kuin vapaaehtoisesti sitä juttua tullut monta kertaa, että se näki vaan, että mietiskeli siinä. Sitten kun kysyi, niin sitten saattoi tulla vastauksia. No, karttinkin aikoina pääsi seuraamaan niitä kisoja, niin sä suurin piirtein näit koko ajan sen siinä. Eli jännitys ei ollut niin valtavaa, mutta sitten nyt tässä rallipuolessa, kun et pääse koko aika katsomaan, että missä se on ja missä se menee, niin se on semmoista hyvin hermostuttavaa. Ja välillä tietysti tietokoneella yrittää katsoa sitä, mutta sitten pitää poiketa jotain muuta tekemään, että saa sitä hermostumista ja jännittyneisyyttä pois. Ja ei niin kuin kokee, että ei pysty oikein olemaan tai ei pysty tekemään siinä oikein mitään sen kumminkaan järkevää, mitä siinä jännityksessä sitten on. Että mitään vaikeita tehtäviä ei voi tehdä, että joku siivoaminen on erittäin hyvä jännityksen poistaja. Joo, ensikosketus Teemusta niin oli muistaakseni 2014 joulukuussa. Joulukuussa tuolla Lapissa pidettiin sellainen pieni testisessio Teemu ja Rovanperän Kallen kanssa siellä ja vähän vertailtiin kavereita ja katsottiin, että onko heistä mahdollisesti tulevaisuudessa tähtikuljettajiksi. Ja suoraan sanottuna heti kumpakin teki vaikutuksen siihen tai meihin muutamaan valitsijaan tai testaajaan siellä ja heti huomasi
huomasi kyllä, että potentiaalia on todella paljon kummassakin. Että Kalle oli aika paljon enemmän ajanut siinä vaiheessa ja oli jo selkeästi valmis, vaikka oli todella todella nuori. Ja Teemulla oli tosi vähän ajokokemusta, mutta niin kuin vauhti ja sellainen periksi antamattomuus niin antoi heti viitteitä sieltä niin kuin taustalta. Ja olin kyllä aika varma saman tien, että hyvinkin suuri mahdollisuus on, että tulevaisuudessa hänet nähdään tehdaskuljettajana tai tehdaskuljettajana ja jopa niin kuin todella korkeista sijoista ajavana kuljettajana. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lähdettiin seuraavana vuonna jo Teemun kanssa ajamaan muutamia kilpailuja meidän Super 2-tonnisen Skodan kanssa ja lähdettiin kehittämään häntä kuljettajana erilaisissa kilpailuissa ajamassa ja sitten pikkasen myös tietysti nuottihommaa ja tätä katsellen niin eteenpäin. Ja niin kuin täytyy sanoa, että Teemun kehityskäyrä on ollut todella, todella nopea niin kuin ensimmäiset vuodet. Ja no nyt tietysti on ollut vähän ehkä junannut pikkasen paikallaan, mutta katsotaan mitä ensi vuosi taas tuo tullessaan. Mutta sanotaan, että ensimmäiset vuodet oli kyllä todella, todella korkeata ja nopeata kehityskäyrää. Ja vielä se potentiaali on siellä, hiomaton timantti on käyttämättä. Mä uskoisin, että ensi vuonna nähdään jo ihankin todella kunnioitettavia suorituksia. No joo, mä luulen, että kisassa tulee paljon uusia juttuja ja ryppyjä, pomppuja, mitä ei ole ajettu. Ja täytyy vähän katsoa, miten niissä lähtee sujumaan. Että auto pitäisi kuitenkin ajaa maaliin ja tuoda pisteitä. Että siinä mielessä tulee varmasti olemaan haastava ralli, että pitää näyttää nopeutta ajaa maaliin. We said the other night the important thing for this rally for me is you have to finish. Yeah, it's only way to get the experience and yeah, it's your first time here, so and to do it in the WRC car and then you need it for the future for next year to do the rally. So it's so important to try and finish. I know it's important as well to try and get a good start number on Friday. But you still also need to bear in mind that you need to get that finish. Maybe try. Yeah. I'm sure you will. You'll be fine. Yeah. I know you'll be fine. Thank you. You'll be okay. Obviously, working for Malcolm, I really enjoy working with young drivers as well. And Timo is one of the best and most promising that's come through our doors in recent years. He's such a quick learner. I think everyone can see that on the stages. But also in terms of his media ability, the way he talks to people. I've seen a massive improvement in his English and his confidence with his English just in the space of this year. And he knows what to say and he's very engaging. And when a journalist comes up to him to ask how his rally's been or how his day's been, he always asks the journalist first, how has your day been? And not many drivers do that. And I think it's a really special quality and I think he will go far. I'm excited to see what he can do. Kaksi ensimmäistä vetoa ei ollut mitään hyviä, mutta pääasiat tietää, että pystyy ajaa kohtuuhyvää ajaa ja katsotaan mikä sitten fiilis rallissa. Jotenkin kolmannella vedolla tuntui, että auto toimii hyvin ja pääsi hyvin autoon sisään ja oli hyvä fiilis ajaa. Että ihan semmoista samanlaista tarvitsisi saada kisaankin. Keli on mikä on ja pyörävalinta tehdään sen mukaan ja ajetaan kaasupohjassa oli keli mikä keli. Ei tämmöinen pikkusen ei vaikuta millään tapaa auton säätöihin tai oikeastaan ajamiseenkaan. Sepille on tietysti hyvä, että vähän sade sitoo tuota pölyä, että pito paranee eikä tiedä, niin paljon puhdistu, mutta sitten taas meille niin ei saada ihan niin hyvää hyötyä lähtöpaikastaan, että kun olisi ollut kuivaa, mutta siis sää on vähän semmonen asia, että sille ei voi itse vaikuttaa. Itse voi vaikuttaa vaan ajamiseen. Tietysti kaikki rallit on vähän erilaisia, mutta kaikissa ralleissa on erikoisuutensa ja ei se lisää jännitystä millään tapaa. Tietysti nämä on nopeita soraralleja ja puut on aivan tiessä kiinni, että siellä ei marginaaleja ollenkaan. Se on ainut vähän semmonen kysymysmerkki, kuinka mettässä uskaltaa mennä limitillä, että siellä ei ole varaa virheisiin ollenkaan. Kaikki asiat on uutta, niitä on vaikea muistaa ja vaikea saada mitään muistikuvia mistään
sektoreista mitenkään, että joutui vähän enemmän katsomaan. Sillä päivällä mentiin pitkälti taktiikan mukaan. Että ekalla pätkällä nyt jäätiin vissiin pari sekuntia pohjista ja tokalla oltiin toinen ja 0-1 pohjista. Että hyvää vauhtia näytettiin. Viimeiselle sitten tuli vähän tallimäärää, että joutui hidastaa ja päästää mestari eille taistelemaan maailmanmestaruudesta. Tietysti Sepille nyt huomattavasti parempi lähtöpaikka, kun saatiin kaksi portia siihen väliin ja putsaamaan tietää. Että toivottavasti nämä on hyviä uhrauksia ja toivottavasti tästä hyötyy tulevaisuuteen. Opetellaan ajaa puhtaalla tiellä ja tekemään omat linjat sinne. Mutta huominen varmaan tulee olemaan tosi haastava päivä, että siellä on todella paljon irtosoraa. Huomattavasti pahemmin kuin tänään. Ei nyt koskaan kivaa hiljentää puolta minuuttia. Olisi pystynyt hyvistä sijoituksista ajaa täällä mutta tietysti käsky on käsky ja sitä pitää noudattaa, jos meidän rallia jatkaa ajaa. Se voi olla, että joskus myöhemmin sit saa itse sen hyödyn. I remember his first season and I remember when he stepped up from the I think it was the WRC3 he started, and then he went into a four-wheel drive car, didn't he, at Rally Portugal. And at that point we knew we had something special. What really, really stood out for me with Teemu, particularly the first 2 years, was how quickly he learned. He was a very, very obviously intelligent driver. He would take the learnings from the first pass, and then the second pass he was massively quicker in the four-wheel drive, the R5 car, I think it was in those days. It was his intelligence that stood out alongside his speed. There were other quick drivers, but there weren't so many other drivers who learned as quickly and who adapted as quickly as he did. What I find interesting about him is that I think because he is so thoughtful, we never really get much from him at the stage ends because he's thinking for himself. He's thinking about the stage. He's thinking about how he would perhaps adapt his driving for the next pass, adapt his driving when he comes back to the rally. So we get very few words from him at the end of the stage. And I like to give drivers nicknames because it gives them a bit of character. And Teemu, for me, is Teemu two words because we're lucky if we get two words from him at the stage end. But he's never rude. He's never, ever rude. It's just how he is. He is just a very, I think in some ways he's a little shy at the stage ends, but I also think more than that, it's because he's thinking. That time is the time where he can most accurately analyze his performance in the stage. It's the freshest time, that's in his brain. He just wants to do what he has to do at the stage end, move on and think about the stage. But as I say, the nickname's there and it's stuck. Even if he says more than two words, the nickname now is Teemu Two Words. The first time that I really knew about Teemu was obviously 2014 when he did Neste Rally Finland in the association's car. I can't remember exactly what it's called, but he did the event in a DS3. And he was incredibly quick, straight out of the box. And we're used to young Finns coming and being very quick in Finland, but that was a very good event for him. But then he did, in 2015, he did some rounds in an R5 car. And I think it was at the end of that year, he came to Rally GB for the first time and he won WRC2 class. And just as Finland is a very difficult event to learn and to compete on for the first time, so is Wales. We have so many different surface changes and it's a really tricky event. And he came and he did incredibly well to win that event. So Finland in 14 and then the following year when he came and won in Wales. Sometimes you find with young Finns that they struggle a little bit with the language and a way to kind of express themselves. But Teemu never really did. For me, immediately, he had a really nice way to talk in an interview. Sometimes it was difficult to get into the interview, but once you got there was real warmth and a really interesting story as well. The fact that he started his career in karting and then his hero is Kimi Raikkonen. This, it's not naturally a name that you associate with a young rally driver. So no, it's great. I find him a really engaging and a really interesting driver. Finland has a very, very good future with Teemu. We've seen incredible speed last year when he came and drove the 17 car, the new Fiesta World Rally car for the first time in Poland. Such speed. And that's not unheard of for a Finn to be quick in a car, but to then follow that up and do so well in his home rally in Finland against such opposition.
was tremendous, and we've seen, you know, a podium in I think Portugal this year, and then a really good result in Turkey with fourth. He's getting stronger and stronger. He's building on that experience. The speed is there for sure. So I think he has a very very bright future. Well, it's important to get good feedback from the driver so that you can make, you know, the correct changes so the car behaves the way he wants. And yeah, he gives good feedback, especially on the tests. And generally, I think he's been fairly happy with the car this year, and his feedback's valuable in getting it there. I think he knows a lot more what's going on with the car now, especially in terms of the central diff. Yeah, this was a big thing. Like last year, he just used a lot of Seb's settings, like when we did Finland and Poland, and then also the start of this year, every new surface he went on to, he'd start with a base from Seb or Elfin, and he'd always follow them with the setup changes. But as the years progressed, he started to make, you know, take the car in his own direction and tailor it more to his kind of driving style. And we do a lot of overlaying the data with him and Seb and see where there is small differences and where we can maybe improve the car to suit his driving style a bit more, or where maybe he needs to change the driving style a bit to be, you know, a bit more like Seb and Elfin, and you know, get closer to the times of their settings. No, ei ollut ihan parasta ajoa, että tiellä oli tosi paljon irtosoraa ja siellä oli vähän vaikea löytää rytmiä. Pito on aika vaihteleva monin paikoin ja sitten kun joka paikassa pitää mennä limitillä, niin sitä limittiä oli vaikea löytää siellä. Että se oli vähän enemmän semmoisen niin varovaisella puolella ja semmoista. Ja se kello heti rupeaa käymään kyllä, että näihin verrattuna. Täysin täytyy mennä joka paikassa, että saa hyviä aikoja. No, kaksi sekaa pätkä oli vähän parempia, että löydettiin ihan hyvä ajorytmi. Ja viimeisellä mettäpätkällä niin oli vähän haastavaa siellä vähän semmoisessa hiekkaisessa osuuksilla. Et tuntui, että oli tosi liukasta ja ei ihan niihin pieniin uriin niin ei luottanut. Ja lopun isot jää niin oli vähän varovaista. Että siellä tuli vähän reilummin tappio tiimikavereille, mutta ihan ok täällä on muuten päivä. Meillä tietysti työt jatkuu ja koetaan hyödyntää pienet tauot täällä ja olla valmiina sitten illan pätkille ja huomiseen. No joo, viimeinen pätkä jäi ajamatta. Laturi hajosi ja ei saatu autoa kuntoon. Laturi oli siinä kunnossa, että ei saatu korjattua sitä. Valitettavasti jäi viimeinen pätkä ajamatta, mutta pääasiassa saatiin hyvä kokemus ja periaatteessa ajettiin koko ralli ja saatiin kokemusta jokaisesta pätkästä, että helpompi tulla tänne ensi vuonna. Ja tietysti hieno juttu, että Osieri voitti mestaruuden ja saatiin kuljettajan mestaruus Fordille ja onnittelut hänelle ja tietysti Toyota osoitti todella vahvaa osaamista ja ansaitsi kyllä tiimimestaruuden, että siellä oli vahva paketti. Onnittelut heille. Teemu on tosi nöyrä, semmoinen reilu, halu oppia, kyselee asioita, mutta myös semmoinen, niin kuin voisi sanoa, että sitten kun hyökätään, niin tosissaan hyökätään. Tykkään Teemun. Teemu on semmoinen, niin kuin voisi sanoa, se on oikeasti, se reilumpi kaveri ei voi olla kuin Teemu. Kyllä se vaan enemmän, että pääsee ajaa testiä ja niitä kilpailuja. Kyllä se testaaminen varmaan kaikkein iso asia, sieltä se tulee, kun pääsee ajaa enemmän testiä, pääsee aloittaa kilpailuja. Kun tietää, millä säädöllä pitää lähteä, ei tarvitse miettiä sitä. No kyllähän siis tietysti ajettiin samaan aikaan jo, että tietysti mä olin aina luokkaa ylempänä, että siitä mä nyt rupean niin kuin Teemua muistamaan ja Mikaa sitten kanssa, en muista hyvin, kun se on niin lyhyt. Mutta joo, sitten tietysti se hauska juttu, että tosiaan mä oon ollut yhdessä kisassa sitten Teemun mekaanikkona tuolla. Olisiko ollut Porin syyspäräys tai joku tämmönen Porissa, se oli joka tapauksessa. Itse olin silloin lopettanut ja sitten seuraavana vuonna jatkoin mekaanikon hommia siinä tiimissä, niin olin sitten Teemullakin yhdessä kisassa. Niin kuin rallissa ylipäätään mun mielestä on niin kuin kivempi maailma kuin kartingi, että kun sä et aja konkreettisesti samaan aikaan toista vastaan kilpaa, että tavallaan kaikki tällä tasolla tajuaa jo sen, että ne erot tehdään siellä pätkillä ja sitten pätkien välissä ollaan niin kuin kavereita enemmänkin, että ei tarvitse tapella siellä niin kuin Verstappenit konsana, että ja maailma on niin kuin sinällään verseen maailman kivempi ja mikä siinä Teemun kanssa myös vaihtaa kuulumisia.
en mä tiedä, ehkä hän jotain salailee, totta kai kaikki salailee jotain. Mun mielestä Teemu on ihan normaali suomalainen kuski. Teemusta näkee oikeastaan ulospäin ja varmaan mun mielestä parhaiten se, että siinä on hirmu halu kehittyä ja itsekriittisyys on ihan semmoisella tasolla, mitä hyvin harvalla kuskilla on ja hakee itselleen mun mielestä sitä kautta sitä niin kuin, vähän niin kuin herätystä ja kehitystä siihen omaan tekemiseen, että ei ole oikeastaan hyvin harvoin on tyytyväinen, mikä on mun mielestä tosi hyvä merkki, koska silloin pysyy se virheiden hakeminen ja oman ajamisen parantaminen pysyy niin kuin koko ajan siinä ajan hermolla, mutta sitten se, mistä mä tykkään, vaikka itse sanon, että ei tehdä silleen yhteistyötä, mutta se, että me jutellaan paljon ja käydään asioita läpi ja mullakin jonkin verran on kokemusta, niin kuitenkin jotain pystytään silleen samoja asioita keskustelemaan ja ei mullakaan mikään muu kossi taas, kun haluaa auttaa Teemua. Niin just sanoin Teemulle, että mitä on tänä vuonna, kun mä oon kuitenkin kiertänyt melkein kaikki kisat, niin se ajotyyli on jonkin verran muuttunut nyt tässä kyllä sitten niin kuin sanotaan. Meksiko on semmoinen aika hyvä referenssi siellä vielä. Teemu ajoi aika paljon poikittain ja pakotti sitä autoa hirveästi niin kuin, ja menetti aikaa siinä, että se oli mutkissa paljon poikittain, niin nyt se ajaa jo paljon suoremmalla autolla ja pyrkii siihen, että saisi se auton siihen apeksiin käännettyä ja siitä suoralla autolla pois. Että se, niin kuin, mutta se on just sitä, kun se on kriittinen ja juttelee paljon ja tutkii paljon, niin siitä se paranee se tekeminen ja kokonaisuutena niin tämä vuosi on ollut, vaikka on ollut vaikea vuosi, niin kuitenkin nyt loppuvuosi on ollut mun mielestä niin kuin noususuuntainen ja hyvää pohjaa ensi vuodelle. No se vaatii sen, että Teemu saa enemmän kilometrejä ja testikilometrejä vielä selkeästi enemmän ja mä luulen, että se on ensi vuonna Malcolmin varmaan seuraava pykälä on tarjota Teemulle se niin kuin tasavertainen mahdollisuus tehaskuskin asemassa ajamiseen, että se saa paljon kilometrejä ja nyt kun sillä on täysvuosi alla VRC-autolla, niin on paljon helpompi lähteä taas sitten 2019 vuoteen Monte Carlo ralliin, niin kun on kokemus jokaisesta kisasta, niin nyt on niin kuin pohjatyö on tehty, nyt on vuosi harjoiteltu VRC:llä, nyt on aika ottaa se seuraava pykälä, mutta tietenkin se vaatii myös kuskina sen, että pystyy sen kokonaisuuden periaatteessa nyt mitä on opittu, niin paketoimaan yhdeksi isoksi hyväksi kokonaisuudeksi. Sitten henkisesti myös pitää pystyä ottaa se, että mä luulen, että Teemullakin ehkä semmoinen pieni rentous, kun saisi tuohon tekemiseen, niin se voi tulla siihen, että se on aina välillä se on vähän, se menee ehkä se kriittisyys vähän jopa niin kuin yli. Ja se ehkä on vähän niin kuin negatiivista, mutta se on taas sitten Teemun tapa hakea sitä omaa fiilistä olla vähän negatiivinen. Että se on varmaan semmoista hienosäätöä, mutta siinä on varmasti hyvät miehet on tiimillä, Teemulla siinä omassa tiimissä, ketkä sitä pystyy auttamaan ja opastamaan. I think the biggest thing with Timo is, you know, if you look how long it takes, you know, these guys, if you think that we started with Oit in 2012 in a WRC car and he'd done a lot of rallies before then, and it's only now, so, you know, it's not something that happens overnight. Rally WRC is all about experience, and, you know, I think people forget how few rallies that Timo has actually done. So it's just a case of, you know, giving him that vital experience that he needs, more seat time, you know, as much testing as possible, and obviously doing all the WRC events. I think everybody knows the speed is there, but it's the consistency and being able to just, you know, drive it at that level for the whole duration of the 3 days. And the only way that you will get that ability is to keep doing as many rallies as possible. I'm just really pleased with the way that he's evolved throughout the whole season. You know, he's done exactly what required. You know, the crucial events where, you know, we needed him to finish here in Australia to get all that, because, you know, there's no substitute for actually competing in the stages. So all round, he's just done a good solid job. Being teammates with Timo has been a really great experience this year. I have to say, you know, he's been a very, very fast learner. You know, his speed from the off is, you know, undoubtedly very, very good. You know, I think we saw that from even his debut in the car in Finland in 2017. So yeah, he's been a great teammate to have. I think, you know, he's very, very good at asking questions. So I think he's very, very keen to learn. You know, and you know, try and learn as much as possible from Seb, of course. I'm not sure how much he learns from me. He probably learns more what not to do from me, to be fair, but at least he's asking the right questions. I think with terms of setup, I think all three cars are actually very, very close. Okay, there are some fine refinements that
you know, we prefer, but you know, the base car in terms of the diffs and that type of thing, you know, we all drive more or less the same thing. So I guess, you know, there's one way really to drive these new generation cars, and therefore the setups will remain pretty close. To be honest, I think throughout the team, and we've had for the last sort of 2 years or so, even before the team who came, that everything was very, very open. So the setup information, even down to the tyre choice, within reason, is all available to one another. I think working like that makes a better result for the team, and at least then, you know, we can concentrate on fully trying to beat each other purely by driving. Ensi kauden merkitys on varsin iso, koska siinä Teemun on lopullisesti lyötävä itsensä läpi 5-6 kuljettajan joukkoon ja sitä kautta varmistaa itselleen sitten jatkopaikat hyvissä talleissa tulevina vuosina. Ja siitähän on sitten tämä koko jatkotulevaisuus kiinni, että miten ensi vuosi menee. Ja näen, että kun pääsee oikeisiin tiimeihin ja kehittämään itseään oikealla tavalla, niin Teemulla on mahdollisuus mihin vaan. No niin, nyt ollaan täällä Sydneyssä WRC-gaalassa ja kauden viimeisen jälkeen vähän pieniä palkintojakoja oli tossa ja saatu ilta olla taas Mirri kaulassa ja esittää fiksua ja sivistynyttä ihmistä. Että ihan mielenkiintoinen reissu oli, että Australia lähdettiin täysin ilman kokemusta ja tiedettiin, että nopeat haastavat hiekkatiet on täällä ja puut hyvin lähellä, että täytyy olla koko ajan limitillä, että pääsee johonkin hyvään vauhtiin. Ja perjantaina pystyi vähän näyttää hyvää vauhtia ja sitten tuli tallimäärässä, piti Sepi päästää ohitteen ja vähän haastavalla lähtöpaikalla päästiin sitten lauantaihin ajamaan ja silloin oli vaikea vähän löytää rytmiä irtosoralla, että pito vaihteli aika paljon ja ei ihan kärkivauhtiin päässyt ja sunnuntai sitten oli enempi auton maaliin tuomista ja oppimista ja valitettavasti viimeiselle tai ennen viimeistä pätkää niin keskeytettiin tekniseen ongelmaan ja ei saatu ongelmaa korjattua siirtymällä. Pääasi, että kilometrit tuli aika lailla kaikki ajettua, että poveria lukuun ottamatta jäi ajamatta. Että siinä mielessä ihan mukava reissu ollut. Ihan pitkähän reissu tämä oli, että pitkä matka tänne matkustaa. Eikä pari päivää ja sitten pari päivää totutella rytmiin ja sen jälkeen ottaa kisa ja kaalat ja kaikki päälle ja pitkä kotimatkaa. Että tässä nyt odotellaan lentoa ja lento on 15 tuntia, että siinä varmaan kerkee vähän miettii tulevaa ja ensi viikkoa ja kaikkea siitä väliltä. Että varmaan joutuu jotakin keksiä, että aika kuluu ja tietysti pitkä tunne varmaan tulee otettua siinä illan puolella. Ja tietysti maailmaa näkee ja erilaisia paikkoja näkee, että siinä myös ihan hauska reissaa, mutta on tietysti aina 15 tuntia istua paikallaan, niin on aika pitkä aika. Että mutta vähän itse ehdollistunut siihen, että helposti nukkuu niitä matkoja. Että se aika kyllä menee ihan kohtuun nopeasti. Että tännekään tullessa niin yhtään leffa ei kerennyt katsoa siinä vaikka 15 tuntia oli. Loma nyt tarkoittaa sitä, että ei niin stressaa heti, että pitää joka päivä olla ennen kasia liikenteessä ja joka päivä treenata. Tekee ehkä enemmän sitä mitä haluaa ja käy treenaamassa, jos hyvältä tuntuu ja näkee vähän kavereita ja tuommoista. Kuitenkaan niin ei ole kuin reilu viikko puolitoista ennen seuraavaa reissua ja seuraavan reissun jälkeen onkin pian sitten jo joulu, että ei ole kuin joulun paikkeilla muutama viikko aika rauhoittuu ja sitten on jo seuraava vuosi menossa. Että nopeasti se seuraava vuosi tulee. Tosiaan nyt on uusi kartturi vielä istumassa ja Marko Salminen lähtee kyytiin. Ja nyt ollaan lähdössä 2 viikon reissulle ja päästään vähän testaamaan ja ajamaan Ralli Monza Show. Ja paljon aikaa yhdessä autossa, niin mä luulen, että tää on hyvä harjoittelukausi tulevaan kauteen. Ja kummatkin on erittäin motivoituneita tehdä kovaa tulosta, niin mä uskon, että tässä on hyvä boostia ensi kaudella. Australian jälkeen oltiin reilu viikko
kotosalla ja oikeastaan vähän ajattelin, että se on itselle kesälomaa, niin, tuli tehtyä enemmän sitä mitä halusi ja vähän nähtyä kavereita ja ajettu maastopyörällä ja treenattua niin kavereiden kanssa sille, että oli hauskaa ja tuli nukuttua ja syötyä hyvin, niin, on taas energiaa lähteä reissuun. No, ensi kausi on erittäin tärkeä, että tänä vuonna nähtiin, että paljon on tunkua VRC-paikoille ja paikoista kova taistelu ja se tarvitsisi olla 6-7 joukossa, että sais hyvän paikan tulee sitä seuraavalle kaudelle, että kova on tavoite ja siihen tarvitsee kovasti tehdä töitä, että kausi täytyy aloittaa hyvin, että muuten siellä on vaikea lähteä ja kavereita kiinni takamatkan päästä, että tällä tasolla kuitenkaan niin kaikki pisteet on saatuja ja menetettyjä, että niitä ei seuraavassa kesässä voi lähteä ja kiinni. Silloin kun Teemu soitteli ja asiaa alettiin vähän vääntämään niin, ja asiat varmistuivat, niin olihan se hieno hetki totta kai, että pääset pääluokkaan ja Teemun kyyttiin nuori kaveri, ketä tahtoo haluaa paljon ja varmasti pääsee lajissa pitkälle, niin onhan tuohon hieno lähteä. Kyllä niin kuin ennen monttia tietysti tehdään vielä nuottitreeniä ja nythän mulla on Teemulta iso kasa inkaareja, mitä mä oon vahdannut ja päässyt sitä kautta kiinni nuottikieleen ja hommiin, niin kyllä se siitä pikkuhiljaa lähtee. Ei jännitä kyllä, mutta odotan paljon. Joo, kyllä mä takaa infosin asiasta siinä vaiheessa, kun asiaa keskusteltiin, jo eikä ollut mitään vielä päätetty. Tämmönen mahdollisuus saattaa tulla, että takaa tiesi koko ajan, missä mennään, että hoiti sen rehellisesti pois, ettei tule yllärinä hänellekään. Että tottahan se oli hänelle niin kuin kova paikka, mutta hän ymmärtää kyllä urheilijana sen, että mikä on homman nimi. Kyllä mä uskon, että kun tässä saadaan työkäyntiin ja yhteistyö pelaamaan, niin kyllä siitä hyvä tulee varmasti.